No meillähän on valtavasti mahdollisuuksia, että uratarinoita voidaan lähteä ihan puhtaalta pöydältä, tyhjältä pöydältä liikkeelle ja lähteä rakentamaan sitä uraa, tai sitten löytyy polkuja myös jo vähän kokeneemmillekin konkareille. Meillä on myymälävartijan tehtävää, ihan tämmöistä paikallisvartiointia, porttivartiointia ehkä vähän vähemmässä määrin, mutta sitäkin on. Samoin aulavartiointitehtäviä. Sitten meillä on kaupan puolella tätä seifi-turvamyyjän tehtävää, suosittu tehtävä tällä hetkellä meillä. Ja meillä on esimiestehtävien kirjoa, vuoroesimiestä, kohdeesimiestä. No meillä ei varsinaisesti ole vaatimuksia siitä, että minkälainen koulutustausta tai työkokemushistoria. Ei me katsota niinkään ansioluetteloita, vaan sitä, että on niin kuin hyvä reipas asenne ja rohkeutta tarttua uusiin haasteisiin.